Pitsukin nostaa ja 2-0. Ja paikka ja sieltä tulee. Ja nostaa luupin taustalle, edes on Suores. Tykittää ja sieltä menee 1-0. Ja Sergei Pitsukin pistää peli 2-0. Nyt pääsee Borite nousemaan. Nyt päästään pelaamaan Pitsukinille ja siellä haetaan nyt juuri semmonen starttiottelu, mitä varmasti tavoittelivat. Kun sitten ollaan jo toisessa päässä. Puolelta, mutta ei tästä rikettä vihelletään. Nyt mennään kovaa sitten toisen päähän Lilja. Pitsukin pelaaja. Ai kun bussi. Vesa Liljalla. Tosiaan viime kaudella Sovossa. Nyt oli hieno. Nyt lähtee Maikoni. Lähtee luja veto. Sisman. Diagonaalisyöttö löytää toiselle puolelle. Siitä Pitsukin. Haasta. Vetää. Ja siinä on onhan siinä merkin bussille. Pitsukin. Haastaa tää Sisman. Sergei Pitsukin katkaisee toi hieno harhautus. Valkama ottaa kuitenkin torjunnan tuohon. Siinä on sopu nyt tulee luja veto Sismarilta taustalta. Tällä kertaa vettä. Pitsukin. Loistavasti löytää alas Borite. Korjattaa alaspäin takaisin Borite. Pitsukin tulee ja nyt on Koosyn kolmas paikka. Pitsukin. Loistavasti löytää alas Borite Sergei Pitsukin, mutta Pitsukin vie kuitenkin voiton tuossa. Vaikea syöttö Mohammadilta, siihen iskee Pitsukin välittöm. Antaa heiton lyhyenä Martinezille, Pitsukin vastassa. Martinez menettää pahalla hetkellä, 2 Kemi-pelaajaa tulee kiinni. Koivulle toiselle puolelle, Koivu yksi vastaan Nyssi. Ja perille saa laitettua, kun Koivu, niin sinne kopiin otetaan. Ei nosta. Ja vetää, ja lujaa on Jona. Kiire ja pitkä avaus. Pitsukin katkaisee Niemelä. Siihen pääsee Pitsukin Suoresin kääntö. Siinä ei Kaista kerennyt enää mukaan. Niemelällä pallo. Pitsukin kuitenkin.
Ahonen uudestaan. Löytää irti Sismarin ja pallo. Ja se voi iskee vastaan jälleen kerran. Mutta hyvin Sergei Pichukin puolustaa ja löytää sitä Sofia Porite. Nyt on Pori Sismarilla paikka. Polittaa yksi läpi, mutta... Tästä lähdetään liikkeelle. Lilja hakee heti Pichukinia siellä ja se on ensimmäinen paikka ja vaatii